Topi Joukko on saapunut Pietariin. Kerro vaikka ensin, että miten matka meni junalla? No matka meni oikein mukavasti. Oli kyllä juna on mukava tapa matkustaa. Vihreä kaiken lisäksi muuten. Hyvä meininki. Mitä tuli tehtyä siinä matkan aika? No vähän lueskeltua ja syötyä ja ei mitään. Eihän tossa, mitä se oli, 3 tuntia, etteipä siinä kauan ehtinyt puuhailla mitään. Oli varmaan ihan hyvä kuitenkin vetää tähän alkuiltaan vielä harjoitus täällä paikan päällä. No oli joo. Se on matkustuspäivän kuitenkin aina, se on vähän kuluttava. Ja huomenna aikainen peli ei tule menemään jäälle aamusta turhaan, niin ihan hyvä käydä tänään vähän luistelemassa. Mikä oma fiilis? Kauden ensimmäinen peli nyt edes huomenna. No hyvä fiilis ja hyvä, että on kauhean eka peli saa huomiselle. Tuossa on oltu vähän toipilaana, niin ihan hyvä saa muutama reenipeli tuohon ennen ensi torstaita. Että sitten kun sarja pyörähtää käyntiin, niin odottavaisin mielenkiinnon. Niin, sulla oli edellinen peli 7-finaali KHL. Suomen on kuitenkin ehkä vähän vielä rauhallisempi meininki. No ja se ei haittaa yhtä. Tässä on tosiaan muutama kuukausi viime pelistä. Sitä tarvii kuitenkin aina joku peli mennä siihen tuntuman hakemiseen, niin se kuuluu asiaan. Niin mikä sun oma kokemus on siitä, että kuinka pitkä menee, että on tavallaan ihan täydessä iskussa? No nyt ollaan toista viikkoa nyt se joukkue mukana reenalla, että nyt rupeat jo vähän paikat aukeamaan, että eiköhän sitä olla ensi viikon päästä torstaina, kun sarja pyörähtää käyntiin, niin sitten pitäisi olla lentokeli. Millaisessa jamassa sun mielestä joukko on tällä hetkellä nyt, kun katteli tuota treeniä, niin aika paljon keskustelitte siellä treenin aikana ja sovitte varmaan juttuja. On joo, ja siis tosi päämäärätietoista meininkiä on ollut koko ajan, mitä tässä on ollut. Että on ollut kyllä mukava nähdä ja olla osa tätä porukkaa tekemässä hommia. Huomen Jeren pakkipariin, minkälainen työjako teillä on? No se käydään varmaan iltapalalla vielä läpi, että kumpi mennään kulumiin ja kumpi ja maaliin. Ootko ennen Jeren kanssa pelannut? Oon mä pelannut Oulussa, että pelattiin silloin syksy yhdessä ja mukavia muistoja siinä. Vielä loppuun vähän TC ja huomiseen peli. Lyhyt vaihto. Kiitti Topi Tsemi. Kiitos.